Ja tervetuloa takaisin Minecraftin pariin. Tänään nyt onkin vähän poikkeuksellisesti, että ei ole noita webcameja tossa ollenkaan, eli ei ole naamakuvia, koska toi OBS ei suostunut millään laittamaan kahta kameraa sinne, niin nyt mennään sitten ilman. Ja tosiaan nyt tarkoituksena, vaikka te olette varmaan kyllästynyt yllin kyllin siihen, että aina uusi alku, mutta me haluttiin vähän tää lisää haastetta Minecraftiin, joten tänään olisi tarkoituksena, että me aloitetaan HC, eli Hardcore Minecraftiin. Ja siinähän siis on, että kun kuolet, niin se loppuu siihen. Ei, pitää pelata varovasti. Kääkki. Ei. Pitää vaan olla saada suojatte kaikki. Ja sit jos mennään luolastoihin ja muuta, niin pitää olla aina maitoa mukana ja muuta. Mutta pitemmittä puheitta, mennään tänne. Ja toi tosiaan toi vanhakin YouTube 2020. Mistä pelattiin, niin siihenkin on tullut uusi päivitys, mutta se ei välttämättä toimi kunnolla, mutta katsotaan palataanko me sitten. Jos te oikein pistätte kommentteja, että jatketaan sitä, niin voidaan ehkä palata. Mutta tällä kertaa nyt aloitetaan, eli pistetään vaikka YouTube 4C ja selviytymismuoto hardcore, eli ei ole vaikea on ja ei pysty huijaamaan eikä mitään. Ja sittenhän me ei tehdä muuta kuin luo uusi maailma. Katsotaan kuinka pitkä tää, ehkä yhden jakso, ehkä kaksi, en tiedä. Mutta saadaan ainakin vähän lisää niin kun actionia tähän. Joo, ensimmäisenä yönä täytyy kyllä olla jossain piilossa. Joo, varmaan pitää kaivautua tyyliin yöksi, että ollaan piilossa vaan se yö. Jos ei ole saatu mitään siihen mennessä noita sänkyjä ja muita, että saadaan nukuttua se yö. Yö pois, niin katsotaan sitten vielä, kun toi nippeli pääsee. Mikäs se on? Itse asiassa mä voisin tehdä kyllä... Hei koirat, teidän pitäis pysyä vähän paikoilla, kun toi kauhea rapina kuuluu nalla. Nyt mä tuun, ehkä. Parempaan päin. Nyt, kyllä. Jee, me saatiin nippeli tänne. Jee. Se on vaan ollut. Ne on vähän liian aktiivisia. Nala, varovasti. No niin, hyvä, saatiin. Tuut nyt sitten vaan kipua johonkin, missäköhän sä olisit. Mä olen ylhäällä. Koska tänne mä en halua jäädä. Tää on vähän huono maa. Mitäs mispeli on? Mä olen jossain hyvin ylhäällä. Sut pitäis olla tässä suhko lähellä. Kato. Älä vaan mikkuu. Hei, mä en sun asetuksia ja pistä noin, että sun peli pätkii ihan saakelisti. Niin saat pistä se blokki. Läheisyys, mikä se nyt onkaan, niin... Hei, tuolla on kettu, sä oot varmaan... Tai... Näköetäisyys sulla taikka 5 sinne vaan... ...lohkoa oikealla ylhäällä. Tää. Niin. Noin. Ja sitten grafiikka, niin laita siihen toi asemalla... ...se... ...paini se nopea. Oh. Nehän ketut hyökkää, eikö ne oo... Eikö ne lähde karkuun? Passiivisia. Joo, sit vaan takas. Ja mä olin ainakin... Onks sulla joku lampi? Siinähän se pippeli on. Noniin. Ei saa eksyä. Noin. Ja mihin me lähettäis? Niin. Oisko... Käydäis vähän kattoo tossa korkeammalla. Tuolla on sienimetsää. Mitähän tuolla on? Tuolla siellä vai missä sä oot? Kokeillaanko mennä sinne? Joo, mennään sinne päin. Älä vaan kettu hyökkää, mä en halua kuolla sulle. Vaikka te oottekin ihan söpöjä, mutta... Parsin on fake. Joo. Katsotaan. Olisi kyllä kiva joku reikä löytää, missä olisi koalia. Joo, mutta ne joka on turvallisia paikkoja. Ei, mutta joskus niitä on ihan tuossa lähelläkin. Niin, pinnassa. Mennä kauhean syvälle. Vii, täällä on pelottavaa. Tuolla on koalia. Mennään tuosta. Mä haluan vähän koalia tuolta. Hei, tuossa on muuten... Missä sä menit? Tässä.
Tosta ja tosta. Kiitos. No mennä hakee tosta tuota koalia vähän sen. Uskaltaisinko mä mennä tonne silleen, että mä otan tota... Ai. Täällä tuli vettä muuten täällä. Täältä saisi lohta. Joo, sä voisit ottaa tänne kanssa, sä voisit ottaa mainaa tästä kanssa, saadaan nopeammin. Niin täältä tulee yö. Tuleeko se nyt jo? Tulee. Aurinko läskee, nyt on jo auringonlasku alla. Okei. Käyt sä sieltä sivummasta vähän ottamassa? Joo, tuolla. Tää nyt oli tää alku vähän tämmönen ehkä tylsä, kun toi Miffeli ei päässyt heti mukaan. Mähän veikkaan, että kun yö tulee, niin me tota mennään jokin reikää yöksi. Ja tota, lopetetaan ehkä tää ensimmäinen jakso sit siihen, että se on vähän lyhkäsempi. Ja jatketaan sitten taas siitä, kun aamu on tullut. Ja toivotaan, että me löydettäisiin lampaita, että me saataisiin sängyt, että me pystyttäisiin nukkuun noin yöt yli. Tai siis ohi. Täällä on joku syvä kolo, että sieltä voi tulla oppuun. Joo, älä mene mihinkään syvään tai pimeään koloon. Mäkin oon vähän nyt hullu, kun mulla on tässä portaita yleensä. Oh, sippa, se yö tulee. Ja se tuppa tulee tänne koloon mun kanssa. Sun kanssa. Oi, oi, oi. Teekö se joku kolo? Hei, rautaa. Hyvä. Jes, hyvä. Nyt meidän pitää mennä vaan, tota, ootas, tuu tänne päin. Noin. Noin. Nyt ollaan suuhkot turvassa. Tota, tehäs, ettei ihan näy. Tai siis, että näkyis. Mm. Niin, niin tota, laitetaan. Jos on vettä. Noin. Ja nyt me voidaan rauhassa kaivaa nää tästä. Tämä oli hyvä, että tuli tämä aira, niin mä en tiedä, paljon sitä tulee, saadaanko me... Eli periaatteessa me voidaan nyt... Hei, tuppois heistä. Saadaanko me tota... Voidaan vähän kaivaa tässä vielä, tai kuitenkin muuten, niin ihan, siellä on örrei jossain. Voidaan katsoa, että jos jostain tota... Saatas... Voisit... Tohon pistetään, tehdään toi uuni. Yksi kappale, niin mulla on tossa vähän lihaa, niin saa tehtyä ruokaa. Sitten tuli totakin, mutta voisin käyttää silti mieluummin puuta siihen. Niin saadaan lihaa tulemaan pikkusen. Niin katsotaan, tehdään semmonen parikymmentä minuuttia jakso, eli 5 minuuttia, jos vielä tässä selvitään. Tässä on muuten vaihtunut tää animaatio, kun vaihtaa tätä vehjettä käteen. Ja okay, nostaa sen tuolta niinku alhaalla. Kun ennen se vaan vaihtoi sen. Okei. Siitä mä en tässä itse asiassa on aika paljonkin asioita vaihtaa. En mä tiedä paljon, mutta siis tähän on tullut joku päivitys. Itse kun koko ajan mennään tuohon kameraan katsoa, varsinkin kun siinä on se valot. Mutta kun se ei vaan... Meidän pitää varmaan ostaa toinen uusi kamera, että olisi kaksi eri kameraa, ettei ole samannimisiä, kun toi on aina ollut ton OBS:n kanssa vähän ongelma. Ettei mennä saada noita... Kameroita toimii yhtä aikaa. Tonne mä en halua mennä, se on todennäköisesti kuoleman kolo. Mutta jokin ympärille voi kokeilla kaivaa tai siis tota, hakata, että jos tulisi vaikka uusi koali esiintymä. Täällä on koali ainakin tossa. Hyvä. Pitää vaan katsoa, ettei missään nimessä pääse tommonen reikä tonne tulemaan, koska se ei tarvi ku... Yksi zombi tipahtaa tänne, niin me voidaan kuolla. Tää on vähän huono, pitää tiputtaa noita. Paras sitten, kun siinä on sitä hiekkaa tossa, niin... Joo. Ettei missään nimessä tipahda, ettei tota... Sitten me pääsee, tulee zombi sieltä ja tässä vaiheessa... Hei, mutta pistää itse asiassa toi rautakin tulemaan uuniin. Näistä on loppuja. Mä otan sinne vaikka... Onks mä puuta laittaa paljon? Voi. Oho. Nice. Niin laitetaan sitten sen jälkeen noin raudat menee sinne. Niin, niin tota saatais sitten armu, koska nyt olisi tärkeetä saada. Creeperithän tässä vissiin on niin kuin aika pahat. Aika.
Että jos ei sulla ole armoria, timanttiarmoria, se vissiin tappaa yhdestä. Joten niitä pitää varoa sitten. Nyt meni ensimmäinen hakku ja viimeinen hakku rikki. Käydäs tekemään. Jaha. Siellä on Endermanikin jossain. Joo. Kuuluu ääni. Pari hakkua tohon. Noin. Mikäs meidän uunin tilanne? No okei, laitetaan sinne vaikka sitten pari ihan tuommoista. Niin pitäisi ainakin kestää vähän pitempään. Noin, nyt mä syön tästä. Noin, täyteen. No. Onks tota sulla? Nääkä. Mä heitän sulle. No, heitän. Kiitos. Katsotaan, jos me päästäisiin johonkin päin menemään, että ei tulisi tuota luolastoa ja saataisiin kuitenkin mineraaleja vähän. Se täällä on koalia, tuli lisää. Mm-hmm. Joku luola tossa vissiin on, kun tuota ja kuuluu kauheasti. Kuuluu ääntä paljon. Ja Enderman, ei kun niitä silmiä, kun me hommataan, niin nekin on sitten aika sellaista, että on pakko mennä semmoiseen tehdä semmonen boksi tavallaan itselle, missä niitä tappaa sitten. Mm. Hyvä, tää tuli Ironin lisää, jes. Hyvä, hyvä, se on tosi hyvä. Koska sit me saadaan noita armoria lisää. Hetkonen, tossahan on parikymmentä minuuttia kohta menny. Nyt me ei vaan tiedä, että koska näkeekö täältä, koska aamu. Ei vissiin. Ei kai, meillä ei ole sitä, ei kun mikä kello. Mistä me tiedetään, että täällä on? Ui, oi, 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 menkää pois. Hyi, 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 kauas. Se oli Creeperi ja iso reikä. Hyi, hyi. Sinne ei mennä. Katsotaas. Meidän on pakko vaan tähän reikään ja katsoa sinne pinnalle, että mikä siellä on meno. Mm. Ota noin raudat tosta sulaa vielä. Tämä on pakko vähän hiiltä laittaa sinne, että se sulaa. Sulaa, niin saadaan yksi. Eikö tuosta yhden saa per blokki, niin aina, niin mä en muista tarkalleen, miten niitä tulee. Niin. Joo. Eli me saadaan 12 ironia. Ja sillähän me saadaan, ei nyt kauheasti mitään, mutta saan ainakin vähän sen. Vähäsen ees jotain. Tai itse asiassa pitäisikö meidän tehdä ihan ensimmäisenä kilvet, vaikka mä tykkään niitä käyttää. Aa, joo. Ne vois olla ehkä niinku ne tärkeimmät. Jes, löytyi rautaidissa. Ja mä löysin koalin. Joo. Ehkä ne kilvet vois olla semmonen, että koska sitten jos siellä tulee skelejä, jotka ammuskelee, niin kun ne on kuitenkin aika nopeita ja semmosia, niin on sitten tota parempi, että on se kilpi. Koska tällä hetkellä mä en näe sitä, että ne välttämättä niin iholle pääsee, mutta se, että ne pääsee sitten kuitenkin tuohon lähelle. Mitäs se kilpi tehtiin? Kolme rautaa tarvii ihan puuta. Nyt joku on meidän lähellä. Okei. Okay. Noin, nyt täällä on kilvet meille. Tuut sä hakemaan? Tulen. Ja eihän voi tehdä muuta kuin yhdellisen kilven. Ei kun. Joo. Niin. Siinä. Kiitos. Elikkä nyt meidän ruvasta laittaa tälleen ja suojaus ja lyönti. No, hyvä. Nyt meillä on kilvet. Mut hei! Nyt voitais nyt ottaa kuvia taas nappulat vähän väärin. Voidaan lopetella tää jakso tähän. Saatiin ihan hyvä alku tähän. Saatiin nyt kilvet ja päästiin yöksi tonne alas piiloon turvaa. Ja tosiaan seuraavana päivänä, että mä en tiedä yhtään kujuseen ja mä uskallan luvata, että kujuseen näitä videoita tulee, koska ne ei ole ikinä pitänyt paikkansa. Niin me nyt tehdään kuitenkin tässä näitä ja laitetaan tulemaan. Tää ehkä saattaa tulla nyt sunnuntaina tää ensimmäinen jakso, mikä me nyt tehdään, jos me kerätään editoimaan ja sitten me tosiaan tehdään niitä lisää, niin pyritään, että ainakin pari tulisi siinä
ton aikana, että nyt ainakin on helppo, kun tässä ei ole webcamia eikä muita, ne ei tarvitse säätää ihan niin paljon. Niin. Mutta joo, tämä oli tässä tämä ensimmäinen jakso. Seuraavassa jaksossa katsotaan mennä maapinnalle, jatketaan juoksumista eteenpäin. Jos löytettäisiin kylä vaikka, niin voisi kylän lähelle sitten asettua. Mutta joo, mun nimi on Mussu ja tässä mun vieressä on vaikea näykkää. Mitä niin? Ja tämä on Minecraft Survival-pelisarja ja me nähdään ensi jakson parissa. Se on siihen asti. Bye bye!